Hello, nyt on juhannusaatto ja me ollaan menossa mun porukoiden kanssa Helsingin Itäsaaristoon. Siellä on sellainen kaunis saari niminen mesta, johon me ollaan menossa. Mä en oo ikin ollut siellä kaunis saaressa, mutta kai, se ei oo kai niin pitkä. That's what she said, matka. Mut joo, mä ajattelen, että kun tästä on tullut vähän tälleen perinne, että mä kuvaan sen, mitä mä vietän juhannusta, niin miksi muuttaa sitä, mikä toimii. Right. Tää näyttää vähän siltä, että mä olisin sen Midsommar-leffan kuvauksessa. Mut, I mean, it works, right? Mut joo, tässä on Mutta, anyway, tässä on mun vuoden 2022 juhannus. Taas vittu. Ei viesti, on herätinkö? Missä oot? Siellä. Heissan. Heissan. Och du är vacker idag. Du också. Ja, jag är inte igen. Som Winston. Där pojka on. Kato. No niin, nyt me ollaan Kaunissaaressa, me tultiin just laivalla, se näkyy itseasiassa tossa. Ja nyt meillä on tunti aikaa täällä kierrällä, me mennään kai kahville eka. Remember, always love you. Bye.